Mä valitsin aurinkoenergian sen vuoksi, että pidän ajatuksesta, että se energia, mikä meillä tuolla on, tuolla taivaalla tai maailmankaikkeudessa, niin sitä pystyy hyödyntämään. Paneelit vaikuttaa tietenkin talon arvoon, koska mä valitsin semmoiset paneelit, jotka kestää aikaa. Paneelit on hyvä ottaa rakennusvaiheessa, koska tässä käytetään energiaa ja sähköä vielä aika merkittävästi. Kyllä sähköautolla oli vaikutusta paneelien valinnasta. Meillä on toinen auto, on täyssähköauto. Ja sitten tietenkin kaikki pyörät on sähköpyöriä. Mä kattelin muutamia vaihtoehtoja, että mitä olisi tarjolla. Ja sitten tämä Kotisolin suoraan sanottuna helppous. Siis siitä mä lähdin, että kaikki pitää olla suunnitelmat, laitteet, asennus. Kaikki pitää olla niin helppoa, että minun ei tarvitse sen asian eteen oikeastaan tehdä juuri mitään muuta kuin sopimus ja maksaa lasku. Tuohan näyttää reippaalta tiimiltä. Mä en ole vielä ihan operatiivista johtamista päässyt seuraamaan läheltä, mutta mä menen kohta seuraamaan, mutta näyttää ihan reippaalta touhulta. Koko tämä prosessi tähän asti on mennyt juuri niin kuin on sovittu. Että sinä päivänä kun tavara toimitetaan, se on tullut ja kun asennus alkaa, niin miehet on katolla ja sähköhuoneessa. Ja tähän asti on kaikki mennyt hyvin. Ja nyt jännitetään sitten, että meneekö loppuun asti. Ja kuinka nopeaa tuo energia saadaan tuonne pistokkeesta ulos. No kyllä mä voin suositella kaikille niille tietenkin, ketkä arvostaa vihreää energiaa ja sitä, että se mitä sovitaan, niin pidetään. Kaikille niille.